Minun nimi on Pauliina Miettinen ja olen tullut tänne Kuopion auttamaan valmennuksesta ja Opo valitettavasti on joutunut jäämään sivuun sairausloman takia ja olen tullut tänne auttamaan ja yrittämään jatkamaan legendaarista työtä, mitä hän on täällä tehnyt ja on tosi hienoa olla täällä ja toivotetaan Opolle tulevia hyviä kuukausia ja paljon voimaa ja me jatketaan täällä työtä ja pidetään sydämessä. Eli mä oon lähtöisin Kuopiosta ja oon syntyperäinen kuopioinen ja mun ensimmäinen seura on Kupsi ja tää on mulle rakas seura ja sieltä lähdin, sitten Kuopiosta lähdin maailmalle ja oon käynyt USA:ssa asti ja vuosia siellä pelannut ja valmentanut ja sit Suomeen tultua niin on pelannut maajoukkoissa itse, mutta myöskin sit valmentanut ihan PK Vantaalla mestaruksia ja viimeksi sitten Kurilan palloseurassa saatiin hopeita pari vuotta ja potkuvalmennusta teen ja on siinä paras tässä maassa ja ymmärrän potkun päälle ja niitä on tehnyt viime vuosina ja lapsille leirejä ja ihan aikuisiakin ja nuoria opettanut, että siinä on viime vuodet mennyt ja se on ollut hyvin palkitsevaa työtä, mutta nyt on kiva jatkaa sitten taas näissä valmennusasioissa, kun niissä on ollut taukoa ja terveellistyistä myöskin mulle. Joo, eli tänään on tullut Kuopioon ja aamulla lähdin ajelemaan tuolta etelästä ja ensimmäinen työpäivä on kivaa ja täynnä jännitystä ja uusia ihmisiä ja on valmiina töihin, mutta asiat etenee varmasti järjestyksessä ja pelaajat, jotka nähdään kohta ja se on jännittävää ja odotan innolla kaikkea mitä tulee ja nautin jokaisesta hetkestä ja on kiva ollut tutustua täällä ja sitten ruvetaan hihat kääritään ja ruvetaan töihin, mutta vie aikaa ja omat tavat varmasti pelaajille tutuiksi ja kohta on peli, mutta että on tosi innoissani työstä ja haluan heti aloittaa kun vaan mahdollista. Pelitapa mulla on oma ja kaikilla varmasti coachilla oma ja on saanut hienoa menestystä aikaa hänen pelitavalla, mutta mä näen oman pelitavan joukkueessa kun on kattelu pelejä ja kyllä se tulee muuttumaan. Tavalla tai toisella se tulee, mutta että mulla on selkeästi oma tapa pelata ja se on ehkä erilainen kuin muualla Suomessa on ja katsotaan miten hyvin sit joukkue ottaa sen vastaan, mutta että uskon, että nykyisessä joukkueessa on paljon taitoja ja hyviä pelaajia ja pystyn saamaan enemmän ehkä siitä irti kun ehkä nyt tällä kaudella on mennyt, että on mutta sinne tulee muutoksia ja katsotaan ajan kanssa, että ei, se on vaikeaa muuttaa. On tehty hyvää työtä täällä, eikä tarvitse muuttaa kaikkea, ei tietenkään, mutta jotain pieniä omanlaisia muutoksia haluan tehdä. Joo, ja mä oon tosi onnellinen, että mä oon kotona ja mä oon tullut takaisin kotiin ja en ole ollut pitkään aikaan täällä ja mulla on perhe täällä ja mä oon onnellinen, että Kuopion palloseura on luottanut minun osaamiseen ja on kylmät väreet on kun puhun tässä ja on tosi kiva ollut tullut tänne ja odotan jokaista peliä ja tulevia toivottavasti vuosia ja että saadaan menestystä tänne ja saadaan kehittää pelaajia ja tämä on tosi siisti juttu.